Hyvät ystävät, hyvää adventtia ja alkavaa kirkkovuotta. Nyt ollaan jo näin pitkällä tätä vuotta. Minulla on tässä kädessäni tämä koronakeppi. Tämä joulu, mitä me tulemme viettämään, on ikimuistoinen, koska tämän vuoden alkuosa muutti koko maailman tilanteen pandemian vuoksi. Toivottavasti me nyt voimme kotona kokoontua ja kirkoissa joulunviettoon, adventtiin. Niin silloin tämä keppikin muuttuu sauvaksi, joka paimenilla oli, kun ne sitä olivat siellä yöllä kidolla kuuntelemassa tätä ihmeellistä viestiä. Se viestihan alkoi, enkelien viesti, älkää pelätkö -kehotuksella. Ja sitähän me kaipaamme nyt täällä seimessä, joka odottaa Jeesuslasta näin adventin kynnyksellä. Siellä on Jeesus-kynttilä, alfa- ja omega-kynttilä. Jeesus on ensimmäinen ja viimeinen. On joulukuu 2020. Joulu, joka tulee olemaan ainutlaatuinen johtuen tästä vuodesta. Mutta jotakin pysyvää ja hyvää on olemassa. Kirkkovuosi, joka alkaa, on armon vuosi. Jeesus Kristus tuo tullessaan armon. Sen vuoksi meillekin sanotaan, älä pelkää. Me iloitsemme joulusta, Jeesuksesta, syntien anteeksi antamuksesta, uudesta alusta. Jeesus on ensimmäinen, Jeesus on viimeinen. Kun adventtina sytyttelemme näitä kynttilöitä, valo lisääntyy ja me muistamme, että Kristus, joululapsi, on meidän kanssamme. Ei pientä lastakaan tarvitse pelätä, ei Jeesustakaan. Ystävät, sen takia seurakunta ja kirkko on tärkeä paikka, että siellä löydetään ja kohdataan Jeesus. Tämä ei ole mikä tahansa juhlatila, mikä tahansa laitos, vaan tämä on yhteisö, jossa on tarjolla elämän sana, ikuisen elämän sana, alfa ja omega, Jeesus meidän kanssamme. Toivotan teille oikein hyvää ja armollista alkavaa kirkkovuotta ja hyvää joulun odotusta. Älkää pelätkö.